toinen ohi. Levypallo, siitä taistelee Kalle Peltonen, Rougeau pelastaa Peltoselle. Peltonen ulos, Jones vastaa Sarcevic, pääsee peittiin. Kaunis palloharrautus. Mila laittaa Kobe Thomasin täysin kassalle. Vierailijat 3-9 johdossa. Skinner eteenpäin Jonesin. Cameron Jones, terve! Aktiivinen nopea näyttäytyminen, joka itse asiassa on tavallaan hyvä peli, fantastinen peli. Sarcevicia kiusataan, Cameron Jones korin alla, Kaukianen sen huomaa. Cameron Jones kori hyvä virrekaupan päälle. Siinä Sarcevic nukkuu nyt pahemman kerran. Vapautuu, jättää pallo Sarcevicin. Sarcevic jatkaa matkaa. Lattia kautta yrittää Denkriakkia löytää, mutta hyvät kädet Rougeaulla. Kantonen, fantastinen pysty syöttö. Jones, kyllä! Nimittää sitten tämän kolmosen. Cameron Jones. Kantonen. Pallo takaisin Jonesille. Jones pystyy vastaamaan. Jonesin kolmonen ja erotaan 17 pistettä. Skinner tarjoaa Skinner. Kantonen lattia kautta. Jones peintiin. Skinner kyllä vain. Hän ei kyllä osaa, mutta epäonnistuu levypallo Unique McLean. Ja riistossa Cameron Jones. Jones loppuun asti. Nenonen oli joukkueen piste kärki kauden avausottelussa. Mä Nenonen pystytti 19 pistettä. Mä Antti Basketballia vastaan. Riistossa Jones. Innamaa korin alla. Skinner sinne ruokki Innamaa, hypyttää ja laittaa lopulta 2 pistettä taululle ja kaventaa lukemaan. Jonesin ratkaisu on hyvä tällä kertaa ja 2 pistettä kotijoukkueelle. Peliä jatketaan Kauhajoen puutarhan päätyrajalta. Kaukiainen päätyrajalla. Cameron Jones löydetään siitä ja Jones nostaa pallon kuppiin. Kantonen lähtee haastamaan Jeremiah Woodia oikealla kädellä. Aika vaikka näköinen ratkaisu, mutta levypallossa on Cameron Jones. Wood. Riistossa Rougeau. Rougeau kuitenkin riistää Cameron Jones. Nostaa 2 pistettä ja Toivianen näyttää, että on aika lisän. Ja kotiyleisö täällä sitten jälleen lähtee omaan raivokkaaseen. Kovet junior puolustaa, Jeremiah Wood tulee siihen auttamaan. Pallo pysyy kun pysyykin kentällä, edelleen kotijoukkojen hallussa. Kantonen, Jones, kaaren takaa ja laittaa pallon sisään. Nopealla käynnistää paikan Jeremiah Woodille, mutta Rougeau tekee niitä Rougeau-juttuja omassa päässä. On torjunnassa ja nyt sitten siellä korin alla. Tällä kertaa kuitenkin sitten Brian Griffin, Cameron Jones. Jones Woodin estelystä huolimatta onnistuu 2 pisteen suorituksessaan ja vapaa heitto kaupan päälle. Skinner. Ikään näköinen syöttö. Cameron Jones taistelee pallon uudelleen kadunbasketille ja tästä taistelusta kiittää René Rougeau. Cameron Jones. Viime sekunnilla lähtee heitto, mutta kaikki lasketaan. Cameron Jones. Hänellä koossa nyt 10 pinnaa ja niin vaan. Tuo ero on sitten jälleen 15 sitten Kaukiainen riistossa. Ja Cameron Jones kiittää ja tuulet. Sitten tasapaino järkkyy ratkaisella hetkellä, mutta Carter rapii pallon edelleen kotijoukkueen haltuun. Pitkä kakkonen tulee puolestaan Cameron Jonesilta. Kaukiainen ajaa vahvasti siinä, mutta Hirvonen puolustaa. Hyökkäytyy palloa Kauhajoelle. Rougeau. Kaukiainen Jones laittaa sieltä kaaren takaa. Deshaun Taylor. Jones. Jones oma ratkaisu pyörähdyksien päätteeksi pallokuppiin ja 2 pistettä lisää. Rougeau. Vahva haasto ja itselle hyökkäät levypallosta yrittää ratkaisua edelleen. Kauhealla hyökkäät käynnissä. Kantonen pelaa Jonesille. Jones ei kaaren takaa onnistu. Uusi yritys. Ja nyt kun on vapaa paikka, niin Jones laittaa pallo sisään ja näyttää myöskin kameroille, että se on 3 Innamaa. Carter. Hieman omintakeisella tyylillä lopulta onnistuu pallon laittamaan kuppiin.
Upeasti, upeasti me leikkaa tähän tilanteeseen Cameron Jones. Jones käyttää siinä peltoisen screenin. Lähtee kohti korjaajaa loppuun saakka ja nostaa 2 pistettä. Jones. Ei saa ensimmäisellä yrittämällä palloa koriin, mutta tippaa tuo ohi, menee heittonsa. 9 sekuntia aikaa ratkaista vierasjoukkueella. Jones ottaa heiton ja siellähän se on. Cameron Jones. Henri Kantonen sitä avaamaan. Avaa Jonesille. Jones. Carter tarjoaa screenin ja Henri Kantonen ei saa vasemmalla kädellä ujuttu palloa koriin. Thomas nappaa lempipallon. Edwards menettää pallon Jonesille. Jones. 2-2 hyökkäys. Nyt sinne tulee myöskin Innamaa. Innamaa saa pallon taakse. Kaaret taakse ja Eero Innamaa. Täräyttää pallon pussiin. 3 pisteen kaaret takaa. Se on Innamaan 3. onnistunut 3. tähän otteluun. Toinen puolisko tähän mennessä, kun Cameron Jones pallon kanssa näkee väylän ajaa loppuun saakka ja pääsee vielä vapaaheitto viivalle. Ei muuta kuin hikinauha ylös silmiltä ja puolustukseen päin. Mutta puolustukseen päin liian myöhään. Skinner on siellä askeleen edellä. Jones. Russo. Siinä Jonesille hienosti pelattu yhteen. 2 pistettä korin alta. Se oli hyvin pelattu ja kannattaa tällä hetkellä. Mitä me tääntää? Martinen. Ollaan sen Jonesille. Jones. Step back. 3. ilman. Oi! Jones tulee sieltä, pelaa sinne Rojolle ja näin, 2 pintaa. 2 pintaa lisää. Cameron Jones ollut todella tasaisen vahva tällä kaudella. Vaikea heitto, mutta flexin kautta sisään. Antonen aivan vapaana, Cameron Jones hänet näkee ja näin vierasjoukkue siirtyy. Jones. Ajaa röyhkeästi ja viimeistelee taitavasti. Cameron Jones. Kaukiainen on vapaana. Ottaa 3. Upottaa 3. Jones. Kalle Peltonen pyytää sisään. Jones ohittaa siinä Kuukkasen. Ja taitava suoritus. Tärkeä, tärkeä kori kotijoukkueelle. Joskin eroa on 13 pistettä. Cameron Jones. Viileä viimeistely. Viileä. Viimeistely. Cameron Jones, 2. sisään. Näin Lee Skinner pääsee riistoon. Cameron Jones, 2. Nap. Friendly bound. Hyvä puolustus tällä kertaa, mutta Kaukiainen saa pallon. Vähän puoli vahingossa uudestaan. Cameron Jones pyytää screenin. Ja Cameron Jones astelee tuonne 3 sekunnin alueelle. Anteeksi, nyt Brown, se oli Whitfield. Brown ajautuu jälleen umpikujaan. Jälleen yksisuuntainen tie. Tänne ei ole asiaa. Hienoa tukijalan käyttöä Cameron Jonesilta. Tekee screenin, rullaa Jones. Pakko oli ottaa tuo heitto. Mikä se on ottaessa? 3. sisään ja hymyä suupieliin. Cameron Jones.